iltavlogi. Nyt on semmoinen homma, että eilen kuoli kissa, eli Rampo kuoli. Ja se todennäköisesti se kissa soitto tukeutua. Se syöp sillä ahvimalla aina söi Rampo. Niin se tuli keittiöstä ja pyllähti lattialle, vähän kosätki ja kuoli. Eikä se on todella outo, että miten äkkiä se kuulee, että eppäiltä tätä hotki, kun se liikkoo ruokaa ja tukeutuu. Sinne meni Rampo. Rampo oli just se härkkökisä, joka aina härkkö, kun olin kalassa. Mutta siunnas Rampolle ja Rampo on nyt taivaassa. Mennäänpä sen seuraava asia. Tän näkyviin hammaslääkärillä. Katsokaa. Raatuttava vähän. Otetaan vaan uudestaan. Ollaan hiljaa nyt, kun ei minun poika nukku, niin ei pysty. Niin. Tosin näkyvät hammassa johtuvat repiimään mutta leikotusta allalta pois, kun minä yleensä puolen vuoden välillä käynyt niin hammaskivuja poistamassa. Niin nyt en käynyt, kun mulle tullut aika nopeasti sitä, niin en käynyt poistamaan sitä hammaskivuja, jos pitäisi tuoda hampaa alle. Eli ikinä oli se ihan tasku niin syventynyt sinne alle on päässyt, niin se on tulehtunut, niin pahatti, niin se on pakko ottaa irti. Niin. Nyt on semmoinen, että no ei pitäisi paljon naarattua, kun nyt kun tuo korvat tosi, eli sillä on että joku korvaava hammas tehdä, mistä pitusta ne tekevätkään se, mutta siitä tullaa kallis paakku. Se on monta sattua. Monessa on tikki tullua. Tuo yksi hammas, niin korvatta, jolla vitun keinon paskalla. Mutta semmoista se elämä on. Kissa kuoli. Leiko revitti vittu. Ei se aina mene hyvin nämäkään hommat. Mutta ei mitään. Lopetellaan. Niin kuitu.